Putkihuussi on valoisa, lämmin, korkea, luksusmainen tila. Ei haise, ei ole kylmä, kuin osa mukavaa olohuonetta. Tämä alkoi siitä, että perhe halusi taloon uuden lisäosan ja kompostin. Ja mä ajattelin, että mä ostan markkinoilta parhaan mahdollisen kompostihuussin, mikä on tarjolla. Mutta kun mä perehdyin niihin noin kymmenkunta malliin, niin huomasin, että kaikissa oli surkeita virheitä ja surkeita heikkouksia. Ja ajattelin, että ei käy. Mä pystyn keksiä kyllä itse paremman. Ja avuksi mä pyysin Keravalta sellaisen muovitehtaan Talokaivo Oyn. Tässä on alipaine, se vetää koko ajan sellainen pieni tuuletin ja se käyttää sähköä vuodessa noin 12 euron verran. Ja se onkin sitten kokonaan se kaikki juoksua kulu, muuta juoksua kulu ei ole. Perheessä osa ihmisistä tykkää istua puulla, tää on tämmöistä minusta kaunista siistiä, ja sitten osa tykkää istua muovilla. Tämä koko putkijärjestelmä on ilmatiivis, kaikki saunat ja rakenteet on tiiviit. Ja tuossa on ilmalukko niin, että kun tämän luukun avaa, niin sieltä ei pöllähdä mitään hajua, vaan se ilma pysyy tasaisesti paikoillaan. Kakkaa, pissaa, vessapaperia ja haravointikariketta. Vettä ei käytetä. Jos joku haluaa pestä alapesun, niin sitä varten on tämä. Kahvasta mä vedän kerran kuukaudessa ja silloin se kompostimassa siirtyy puolisen metriä ja tekee tilaa uudelle massalle. No sitten kerran pari vuodessa mä vedän pidemmälle, jolloin kompostimassa putoaa suoraan kottikäyttöön. Pissa valuu putkea pitkin 30 metriä rinnettä alas ja sen mä tyhjennän kerran pari vuodessa lannoitteeksi pensaalle ja puille. Putkistossa on alipaine ja osa nesteestä haihtuu tuuletusvirran mukana ja poistuu talon harjalta katolta. Mikä osa haihtuu ei ole vielä tarkkaa varmuutta, mutta tullakseni aika suuri osa. Jälkikompostoituminen saa kestää 3 vuotta. Se on silloin varman päälle. Tämä on peräisin ulkohuussista ja tässäkään ei näy enää mitään sakkaa, vaikka tämä on vasta vain 2 kuukautta vanhaa. Kompostoituminen putkihuussissa tapahtuu nopeammin, koska se on koko ajan plussan puolella. Näistä perunoista osa on kasvanut huussikompostilla ja osa hevosen kakkalla. Kun mä oon syönyt niitä, niin mä oon koettanut makustella, kumman eduksi ero on. Ja mun mielestäni vähän paremman makusta on huussikompostilla. Voi tietysti olla, että mä oon makutuomarina vähän puolueellinen. Nykyään kaikki puhuu ruuasta ja televisiosta tulee pelkkiä kokkiohjelmia. Kyllä ei ole ihan tasapuolista. Kyllä pitäisi ottaa huomioon putken toinenkin pää. Että ruoka ja komposti ovat saman asian 2 eri päätä. Kuka on kiinnostunut ostamaan putkihuussin uuteen tai vanhaan talonsa, voi tulla tänne Sipoon Talmaan katsomaan ja vakuuttumaan laitteen hienoudesta. Mä teen keksijänä räätälöidyn suunnitelman jokaiselle ostajalle ja keravalainen Talokaivo Oy myy putken.